Hello! Tänään olisi aika aloittaa mun toisen sisustusvideon kuvaaminen. Mä oon ihan super innoissani tästä, koska mä en ole voinut aloittaa tän asunnon sisustamista ja fiksaamista todenteolla ennen kuin mä saan tän aloitettua, koska muuten mä olisin tyyliin tehnyt kaiken täällä valmiiksi, enkä olisi ehtinyt dokumentoida teille mitään. Niin nyt vihdoinkin mä voin alkaa kunnolla tilailemaan ja kaikkea, mitä täältä puuttuu, ja laittaa paikoilleen tavaroita, joita mä oon jo saanut muun muassa. Et mä oon tässä niinku parin viikon aikana jo tilaillut jonkin verran, ja joidenkin asioiden suhteen mä oon ollut malttamaton ja laittanut niitä jo paikoilleen, mutta esimerkiksi mä tuun tänään menee Ikeaan, hankkii pari juttuja tämmöstä, niin mä oon tahallaan silleen viivyttänyt sitä niin, että mä saan sen kuvattua tähän videoon teille. Eli mä voisin nyt ihan ensimmäisenä näyttää, miltä täällä näyttää tällä hetkellä, ja kertoa, mitä kalusteita mä oon jo laittanut paikoilleen tänne siinä aikana, kun mä en oo kuvannut. Eli mun olkkari näyttää tällä hetkellä tältä. Ja niin kuin te varmaan huomaatte, tähän on tullut nytten ekstra sohvapala. Tää ei ollut tässä viimeksi, kun mä kuvasin. Ja mä tosi kauan mietin, että haluuks mä, kun mulla oli entuudestaan siis tää sohva, että haluuks mä siirtää sen tohon kulmaan ja sitten ostaa tähän toisen osan niin, että siitä tulisi kulmasohva, vai haluuks mä silleen, että tähän tulee pidempi sohva, jolloin mä voin laittaa tähän jonkun kivan nojatuolin, peilin, valaisimen ja niin edelleen, niin mä nyt sitten päädyin ensimmäisenä ainakin kokeilemaan tätä vaihtoehtoa, ja tää vaikuttaa mun mielestä tosi kivalta, joten mä luulen, että mä en tuu myöhemminkään haluu sitten tehdä tästä kulmasohvaa. Tää on myös uusi, tän mä unboxasin eilen, tää on tilattu Elokselta, ja tää on oikeesti niin hieno, mä oon niin tyytyväinen tähän, toi sävy on ihan täydellinen, tässä kamerassa tää näyttää harmaammalta, mutta tää on silleen tumman harmaan ruskee, ja tässä on myös kultaiset nämä jalat. Sitten tää vitriini on myös uusi. Mä ostin tän samaan aikaan, kun mä ostin tän sohvapalan, koska alun perin mä ajattelin, että mä haluan tähän niinku kaksi samanlaista vitriiniä vierekkäin. Mut koska mä en ollut varma, onko tää liian korkea, niin mä ostin ensin tän yhden ja testasin. Mut nyt mä oon sitä mieltä, että mä haluan kyllä tähän sen toisen viereen, jolloin melkein tää koko seinä tulee olemaan tollaista vitriiniä. Yläkerta näyttää tällä hetkellä tältä. Tää on todella kaoottinen. Mä en ollut yhtään ajatellut, että mä tuun tänään kuvaa täällä, joten sen takia tää näyttää just siltä, että täällä ei oo ikinä siivuttu mitään. Mutta tänne mä oon siis jo saanut yhden maton ja valaisimen, jotka mä myös tilasin Ellokselta silloin samana päivänä. Mitä tulee tähän mattoon, niin siis tässä kamerassa tää näyttää tosi hyvän sävyseltä itse asiassa. Tää ei näytä yhtään vaaleanpuna beigeltä, vaikka oikeesti tälle livenä tää on ihan eri sävyinen kuin mitä toi sohva on. Nettisivuilla luki, että tää olisi valkoinen, mutta todellisuudessa tää sävy ei todellakaan sopinut tuohon sohvaan, joten mä tuun tekemään silleen, että tää menee vierashuoneeseen, niin mä tuun joutuu tilaa tänne uuden maton. Ja sitten tästä valaisimesta mä oon tosi innoissani, koska niin kuin te tiedätte, mä hehkutin ihan sikana sitä Veken valaisinta, joka on ton nojatuolin vieressä, niin kun mä näin tän, mä olin silleen, että okei, mun on pakko tilata toi. Jes, eli tässä oli siis kaikki, mitä täällä on tapahtunut tän kahden viikon aikana. Ja tänään mä ajattelin, että mä voisin ainakin mennä postista hakemaan yhden Jotexin paketin, jossa on yksi rahi, jota mä oon ottanut ihan super paljon, koska siitä asti, kun mä näin tän Johanna Turpeisella, niin mä olin vaan silleen, että okei, mun on pakko hankkia asunto, joka on tarpeeksi iso, että mä saan noin ison ja hienon rahin sinne. Se on siis semmonen samettinen, missä on nappeja kaikkea, mä unboxaan sen myöhemmin, te näette sen kyllä, niin oikeesti mä vaan rukoilen, että se sävy on oikee. Sitten, niin kuin mä mainitsin, niin mä menen Ikeaan ostaa toisen vitriinin, ja myöhemmin tänään mun iskä tulee tänne auttaa asentaa ton ison Veken pyöreän peilin tähän tän nojatuolin yläpuolelle. No niin, pienten ongelmien kautta mä sain vihdoinkin tän rahin tungettua tänne autoon. Mä jouduin ensinnäkin lainaamaan poikaystävän autoa, koska tää ei olisi mitenkään mahtunut mun Fiat 500-seen. Ja tää oli jopa melkein liian iso tänne, niin mä jouduin avata ton pahvipakkauksen ja laittaa sen ihan vaan tällaisenään tänne, jolloin tää meni tunkemalla tähän takapenkille, ei olisi mahtunut takaluukkuun. Niin onneksi mä sain tän nyt mukaan, niin ei tarvii alkaa lainailemaan mun vanhempia autoja ja ajelee tänne uudestaan. Joten nyt mennään kotiin ja laitetaan toi paikalleen. Niin, totuuden hetki. Siis mä niin paljon stressaan tätä sävyä, koska niin kuin te tiedätte, mulla on niinku harmaa väriteema täällä, mutta mä en halua, että kaikki mun kalusteet on pelkästään ihan vaan harmaita. Ja tää näytti nettisivuilla sille aika
vaaleelta. Niin katsotaan, miten tää sopii tähän. Okei, tässä tää rahi on nyt mun olkkarissa. Ja oikeesti mua harmittaa tosi paljon, koska tää rahi on aivan täydellisen kokoinen. Mä rakastan tätä mallia yli kaiken. Tää tuntuu laadukkaalta ja kaikkea, mutta niin kuin te varmaan itsekin näette, tää sävy on kaikkea muuta kuin kylmä. Mä olin siis luullut, että tää olisi ollut about ton tyynyn sävynen, joka on lämpimämpi kuin tää harmaa sohva ja esim. Lämpimämpi kuin tää matto, mutta tää tyyny on ihan harmaa verrattuna tähän. Mä voin laittaa tähän ne kuvat, mitä Jotexin sivuilla oli, jonka perusteella mä tilasin tän, koska te varmaan itsekin näette, että tää sävy on ainakin mun mielestä tosi erilainen livenä kuin mitä se oli siellä kuvissa. Joten mä luultavasti en tuo nyt ainakaan pitää tätä täällä olkkarissa. Mun täytyy miettiä, että haluuks mä palauttaa tän vai laitaks mä tän esimerkiksi walk-in closettiin. Ja nyt kun mä näen, että tää on tyyli saman sävyinen kuin toi matto, niin tää ja se matto vois sopii tosi hyvin yhdessä sinne walk-in closettiin. Että mä nyt tällä sekunnilla osaa tehdä mitään päätöstä tän asian suhteen. Mut mä harmittaa oikeesti niin paljon, koska mä oon ollut niin innoissani näistä kaikista asioista, mitä mä oon tilannut. Ja sitten tosi monet niistä on ollut ihan erilaisia livenä kuin mitä mä olin ajatellut, mikä totta kai vaikeuttaa ja pidentää tätä prosessia saada tätä sisustusta valmiiksi. Mutta life is life. Nyt mun on pakko syödä ja sen jälkeen mun iskä tulee varmaan tänne kohta puoliin, niin sitten me päästään ainakin asentaa toi peili, jospa nytten se ainakin näyttäisi sitten hyvältä tuolla. Kato, miltä tuntuu, kun mulla on ollut Bambi nyt täällä varmaan 3 viikkoa putkeen? Ihan hirveeltä! Meillä on joka päivä ikävä Bambia niinku. Ihan miten, se on voinut elää ilman isukkia. Okei, nyt me tosiaan asennetaan tää peili tähän seinään ja me yritän nyt hahmottaa, mihin kohtaan mä haluan sen. On lopputulos. Mä oon oikeesti niin tyytyväinen. Ja vaikka toi peili näytti ihan järjettömän isolta ennen kuin se oli seinällä, niin tää on oikeesti tosi hyvän kokoinen tähän, koska just kun tässä on niin korkea katto, niin ei tossa olisi voinut olla yhtään pienempää. Tää on siis metrin halka sieltään. Okei, seuraava juttu, mitä mä nyt testailen tässä, on jos mä siirtäisin nää verhot, jotka oli siis vierasuoneessa, tänne keittiöön, koska mun mielestä tää ikkuna näyttää paljon kivemmalta, että tässä on verho, eikä pelkästään sälekkaihtimet. Ja tää sävy on ihan täydellinen, joten nyt kun mennään Ikeaan, niin mä tuun ostaa uuden verhotangon, jotta mä voin siirtää tän tänne. Ja sit mun pitää vierashuoneeseen hakea uudet verhot. Kiitos! Nyt saa laskea. No niin, me ollaan nyt päästy tänne Ikeaan ja tää on tosiaan se vitriini, jonka mä en nyt ostaa. Tän nimi on Havsta. Ja tähän kuuluu siis hopeiset tommoset nupit, mut mä ostin erikseen täältä Ikeasta kultaset, jotka mä vaihoin siihen, mikä mulla oli jo kotona. Mulla on, no varmaan mulla on 1 eli 3. Okei, nyt mä yritän löytää tonne vierashuoneeseen verhoa. Mun idea on, että mä hankkisin jonkun tämmösen beessin, pellavaisen, koska sinne tulee enemmän semmonen boheemityyli. Niin mä nyt vähän kattelen näitä eri vaihtoehtoja. Okei, tää on ihan sikakallis, tää oli vaan 20. Nyt mä päätin, että mä en ostaa tällaiset meikkivalot mun pikkuvessaan. Mä siis luulin, että yksi tämmönen maksaisi yli 100 euroa, koska mä näin jossain huoneessa tämmösen hintalapun, missä luki 99. Mutta tää on nyt vissiin vaan 20 ja sitten nämä pienemmät on 4 vai 5 euroa kappale. Joten mä nappaan nää nyt mukaan ja katsotaan, milloin mä sitten ehdin asentaa nää. Sitten mun täytyy totta kai hankkia vähän enemmän laseja mun vitriinikaappeihin, koska mulla on kirjaimellisesti varmaan 2 juomalasia ja 4 viinilasia entuudestaan. Niin mä ostan vähän noita ja sitten skumppalaseja. Ja sitten mä vielä mietin,
että otaks mä vaikka puukkolaseja, koska niitäkään mulla ei oo. Tai jotain tämmösiä drinksulaseja. Nää on ihan super edullisia täällä. Noniin, kotona ollaan ja me aloitetaan ensin kokoamalla tää vitriini. Ja mä löysin myös Ikeasta nytten sopivat LED-valot, jotka mä tuun sitten myöhemmin väsämään tähän sekä sitten tähän uuteen. Varmaan 3 tuntia myöhemmin me saatiin vihdoinkin tää vitriini koottuu ja mä asensin tonne jo noi LED-valot. Eli tässä vitriinissä noi LED-valot ei oo vielä silleen laitettu kiinni teipeillä tänne alle, niin kuin mulla on täällä, vaan ne on nyt tossa hyllyn päällä, sen takia nää näyttää eriltä. Ja mä porasin myös tonne alas tommosen reijän, jotta mä saan nää johdot sit menee sieltä ja mä tuun tottakai laittaa ne siistimmin, nyt ne vaan roikkuu täällä. Sitten mä laitoin tänne jo vähän näitä laseja, eli mä ostin skumppalaseja, punkkulaseja, vähän tällaisia laseja, mutta tää on edelleen aika tyhjän näköinen, niin mä joudun vielä keksiä jotain, millä mä täytän vähän näitä kohtia. Mutta ylipäätänsä niin mä oon kyllä tosi tyytyväinen tähän näin. Tää näyttää liivenä paljon hienommalta. Musta tuntuu, että tää on vähän niinku kattois takkaa, kun tosta tulee niin ihana valo. Ja tosiaan toi TV menee sitten seinään kiinni jossain vaiheessa. Kello on nyt jo 12, joten me ei ehitä tänään tehdä sen enempää. Mä tosiaan tuun huomenna sitten asentaa nää verhot tänne. Ja me laitettiin tänne vierasuoneeseen jo noi uudet verhot, mitkä mä ostin, mutta näitäkin pitää fiksata. Eli niin kuin te näette, noi on nyt kiinni tolleen, koska siellä ei ollut takana semmoista, mihin ton tangon olisi voinut sujauttaa. Niin mä tuun sitten ompeleen noi kiinni tonne taakse, jotta tota tankoa ei enää näy sieltä. Mut muuten, niin mä oon tosi tyytyväinen tähän näin. Tää on tosi kivan sävyinen. Nyt mä menen nukkumaan ja mä palaan teille sitten huomenna, kun mä teen enemmän juttuja täällä näin, niin hyvää yötä. Hello, nyt on taas seuraava päivä. Kello on varmaan jotain 1:30, mutta silti täällä on niin pimeätä, että mulla on kaikki valot päällä. Tänään mä tuun myöhemmin sit, kun mun poikaystävä tulee kotiin, laittaa noin verhot ja fiksailla vähän muita juttuja, mitä mä en ehtinyt tehdä eilen. Mut mä näytän teille nytten tää mun eteiskaapin, koska tänne pitäisi tulla tänään joku tyyppi asentamaan tänne tämmösiä hyllyjä. Koska siis niin kuin te näette, niin täällä alhaalla on tämmöset koteloinnit, jotka ei pitänyt olla täällä alun perin. Mutta meille selvisi, kun me muutettiin tänne, että täällä on jotain tekniikkajuttuja, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei ole mitään paikkaa, mihin laittaa kenkiä muuta kuin keskelle lattiaa. Niin tää rakennuttaja sanoi sitten, että mä ja kaikki muut, joille oltiin tehty samalla tavalla tällaiset koteloinnit tonne, me saadaan tilata keittiömaailmalta, josta tää kaappi on, jotkut säilytysratkaisut tänne. Ja mä oon nyt siis suunnitellut, että tänne tulee paljon enemmän hyllyjä, niin että mä saan mun kenkiä laitettua sinne. Ja sitten tällä toiselle puolelle tehdään niin, että nostetaan tuota tankoa vähän korkeammalle, jotta pitkät takit mahtuu tähän vähän paremmin. Joten mä nyt odottelen täällä, että noi tulee, tossa on jo toi tyyppi ulkopuolella fiksailemassa näiden muiden asuntoja, niin se tulee varmaan kohta tänne. Ja sit mä näytän teille, miltä toi näyttää, kun se on valmis, jolloin mä saan vihdoinkin tämän kenkähelvetin pois tästä lattialta. A few moments later. Noniin, nyt niin kuin te näette, täällä on hyllyt paikoillaan. Tästä puuttuu yksi hylly vielä, joka tulee tähän näin. Ne oli laskenut väärin nää nupit, mitä tähän tarvii, niin tästä puuttuu neille nuppia, joten se tulee huomenna sitten laittaa ton viimeisen hyllyn tonne. Mut siis tässä on kirjallisesti tyyli kaikki mun kengät, ja tuossa yhdellä hyllyllä on nyt mun poikaystävän kengät. Ja sitten mä tuun vielä käyttää tätä, mihin me voidaan heittää tämmösiä käyttökenkiä, jotka on aika likaisia, mitä ei viitti laittaa tonne kaappiin. Niin joo, mä oon tosi tyytyväinen tohon. Ja täällä nostettiin tota tankoa. Mä en tiedä, jos te yhtään näette mitään eroa tässä näin, mutta tää on kyllä tosi kiva nyt, kun nää takit mahtuu tähän paremmin. Okei, nyt mä ajateltiin mennä viemään näitä pahveja pahvinkeräykseen, koska mä lähden huomenna työmatkalle. Enkä mä haluu jättää tätä asuntoa tän näköiseksi. Ja me tullaan nyt saman reissun aikana viemään myös toi Elloksen mattopalautukseen, koska mä nyt päätin, että se on parempi, että mä palautan sekä ton maton että tän rahin,
Koska vaikka ne on kivoja, niin mä en halua kuitenkaan riskeeraa sitä, että sit myöhemmin ne ei olekaan just semmosia, mitä mä haluun, niihin tiloihin, mihin ne olisi voinut sopia. Ja nyt kun mulla on palautusaikaa, niin se on vaan parempi palauttaa ne. Ja mä tajusin myös, mikä tämän rahin kanssa oli mennyt pieleen, koska siis mä näin tänään Johannaa yhdessä työjutussa ja sit mä otin tämän puheeksi, niin se sanoi mulle, että silloin kun se aikoinaan oli tilannut Jotexilta ton saman samettisen rahin, niin siitä oli ollut beessin sävyn lisäksi myös luonnonvalkoinen ja sillä oli luonnonvalkoinen rahi. Niin ei ihme, että ne oli eri värisiä, mut nyt siellä ei edes ollut sitä vaihtoehtoa, niin mä ajattelin, että toi on varmaan se, koska nettisivuilla toi näytti kuitenkin tosi vaaleelta. Niin joo, tää asia nyt selvis ja mä tuun siis myöhemmin sitten ehkä tilaamaan sen luonnonvalkoisen tai tumman harmaan tai en mitään. Tällä hetkellä musta tuntuu, että mä haluan vaan hankkia muita kalusteita ja keskittyä näihin floppi-asioihin myöhemmin, jotta ei tuu taas hutitilauksia. No niin, nyt me ollaan saatu nää verhotangon pidikkeet tonne. Eli vihdoinkin mä saan tän ikkunan eteen verhon. Toivottavasti tää näyttää hyvältä. Mulla tulee siis tähän taakse tämmönen koristeverho. Ja sitten toiselle verhotangolle tää pääverho. Sitten verho life hack, jos on tällaiset verhot, on se, että laittaa tän vikan näin. Jolloin tätä tankoa ei näy ollenkaan sen sijaan, että mä olisin jättänyt sen tänne, jolloin toi näkyisi. No niin, tässä on tosiaan lopputulos tämän verhon kanssa. Toi lamppu ei ole jäämässä noin, mä en ole vaan oikeasti jaksanut hoitaa tota asiaa. Mut siis mä oon tosi tyytyväinen näihin verhoihin. Tää antaa heti erilaisen fiiliksen tähän. Ja mun poikaystäväkin oli silleen, että okei, wow, toi näyttää niin paljon paremmalta. Ja tää katon korkeus näyttää niin paljon korkeammalta nyt, kun tää verho menee kattoon asti, niin se korostaa sitä. Mitä tulee tähän pikkuvessaan, niin te varmaan muistatte, että mä ostin noi meikkivalot. Ne on menossa tänne seinälle, mutta mä en nyt kerta kaikkiaan ehdi tehdä tätä enää. Tänään kello on 1 yöllä, mun täytyy vielä editoida tää video loppuun. Mun täytyy huomenna olla 9 aamulla lentokentällä menossa työmatkalle, joten mulla ei mene kauhean hyvin tällä hetkellä. Mutta mä näytän teille nytten tälleen, miltä tää mun olkkari ja keittiö näyttää tällä hetkellä, kun täällä on tehty jonkin verran muutoksia. Tänne tulee edelleen paljon kalusteita ja kaiken maailman juttuja. Sohvapöytä puuttuu, rahi puuttuu. Tonne tulee kaksi taulua seinälle. Tuossa on valmiiksi noi kehykset niille. Tähän vaihtuu varmaan toi ja kaikkea en edes vielä tiedä. Mutta tää alkaa koko ajan näyttää enemmän ja enemmän kodilta. Ja mä oon tosi tyytyväinen tähän tyyliin, minkä mä oon valinnut. Ja mun mielestä tää sopii tosi hyvin just niinku mulle sekä tän asunnon tyyliin. Niinku arkkitehtuurisesti. Arkkitehtuurillisesti. Niin se varmaan on. Okei, nyt mun on pakko lopettaa tää video. Mä kiitän teitä tosi paljon siitä, että jaksoitte katsoa tän tänne asti. Se merkitsee mulle tosi paljon. Ja mä toivon, että me nähdään taas seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka!